Korpi Forest ja taukotorstai tässä, tervehdys. Näin hellepäivänä, vaikka se on hirveän niin kuin mukavaa muuten, niin on vielä asteen verran tärkeämpää muistaa tämä meidän tauotus. Eli tuossa just niin kuin törmäsin tämmöisen niin kuin Harvardin yliopiston tutkimukseen, jossa niin kuin jokainen meistä niin kuin altistuu sille, että näin kuumalla meidän niin kuin kognitiivinen kyky laskee entisestään. Eli nyt olisi tärkeää niin kuin muistaa sun normaalitauottamisen lisäksi tauottaa asteen verran aktiivisemmin, jotta sä pysyt niin kuin, hyvinvoivana, sun mieli pysyy pirteänä ja myös sitä kautta niin kuin tuottavana. Eli helteiset taukotorstai-tervehdykset sulle ja muista tauottaa. Taukotorstai kiittää, Korpi Forest kiittää sua. Moikka!